Hokelannon edustajisto päätti kokouksessaan 26. huhtikuuta, että vuoden 2015 tuloksesta maksetaan omistajille 10% korko osuuspääomalle. Kun osuusmaksu korotettiin viime syksynä 100 euroon, saa omistaja sijoitukselleen korkoa nyt 10 euroa. Korko maksetaan S-tilille toukokuun 25. päivänä. Mistä muusta arvopaperista saat näin hyvän tuoton? Hokelannon keskeinen tehtävä on tuottaa taloudellista hyötyä asiakasomistajille. On pidettävä huoli siitä, että asiakasomistajat saavat oman osuutensa siitä tuloksesta, jota teemme yhdessä. Osuuspääomalle maksetaan korkoa, joten tämä sijoitus osuuskauppaan tuottaa myös jatkossa tasapuolisesti kaikille omistajille. Osuuskaupan omistajana hyödyt monella tavalla. Ehkä tärkein tapa on se, että keskität meille ostoksesi ja saat bonusta. Ja käytät palveluita mahdollisimman laajasti. Ja kaiken päälle saat hyvän osuuspääoman koron.